Usko Evertti Luttinen. No niin, tervetuloa Usko. Kiitos. Me laitamme sinulle nyt tämän valheenpaljastusanturit. Mä luulin, että sä laitat ottaa, mutta sä vedätkin käteen. Joo. Tai siis en vedä, vaan tai siis Usko... Niin. Hollantilainen valheisiin erikoistunut lääkärimme, niin sanottu valelääkäri, Jos Niiksen on kiinnittänyt sinun nyt nämä anturit. Jaha. Minä esitän kysymyksiä ja jos vastaat väärin, tähän syttyy punainen valo. Oletko valmis testiin? Olen ja tää sopii minulle hyvin, koska mä jo rippikoulussa tykkäsin hirveästi tenteistä. No. Oletko valmis? Olen. Sanoisitko ensin koko nimesi? Usko Evertti Rullaverho Penaali Anaali Efraimin tytär Luttinen. Sitähän sä kysyit. Mulla oli hyvin leikkiset vanhemmat. No erittäin leikkiset. Joo. Sopiiko, että käytämme nimeä Usko? Uskoa saa käyttää kyllä ihan vapaasti, mutta voit myös käyttää Efraimin tytärtä, jos Niikseen tulee. Ei tule Hämeni laittamaan noita johtoja tonne. Kuka? Jos Niikseen. Käytä vaan. Selvä. Toinen kysymys. Oletko naimaton? Jaakoppi, en ole. Olet siis naimisissa? Sitähän sä kysyit, kyllä. No tää on aika hämmentävää. Sä olet, varmaan moni katsoja muistaa, sä olet tämän ohjelman aikana kertonut asuvasi siskosi kanssa. Mä valehtelin, että hän oli vaan sellainen sielu, jota olen käynyt kaitsemassa. Mutta katsojia varmasti kiinnostaa tietää lisää tästä sinun avioliitostasi. No minä olen tehnyt sellaisen linjauksen, että en halua tuoda läheisiäni ja rakkaitani julkisuuden parasvaloihin ja myös vaimoni kunnioittaa tätä periaatetta. Kuka on sinun vaimosi? No Anni Luttinen. Onko Anni finaalissa? Anni ei luojan kiitos ole finaalissa. Et eihän sen kanssa kukaan täällä kestäisi istua. Sehän poksahtaisi jännityksestä. Hän on oikein vahva nainen. Hän on se, joka meidän perheessä määrää kaapin paikan ja minä sitten vastaan sisällöstä. No tuo tieto avioliitosta tietysti mutkistaa hieman tätä seuraavaa kysymystä. On tarkoitus puhua nimittäin toisesta naisesta, tarkemmin Leena Hefner, omaa sukua Herppeen luoma. Jesus. Ei ollut, se oli Leena Hefner. Niin, Varjele, onhan minulla ollut koettelemuksia miehenä. Niin varmasti. Usko, kysymys kuuluu, kadutko mitään? En kadu. No nyt se välähti. Niin, pitää olla rehellinen. No, ollaan nyt sitten ihan rehellisiä. Yhtä asiaa kadun. Minulle sattui tässä vähän aikaa sitten vähän nolo juttu, kun minä sain hepulikohtauksen rippijuhlissa. Ja mietin nyt itsekin, kun siinä on nuoren ensimmäinen kerta ehtoollisella ja hän on siinä polvistuneena pastorin eteen valmiina ottamaan suuhunsa höylättiä, niin onhan se nolo hetki, jos siinä pappia hekotuttaa. Sitähän sä kysyit. Sitä mä kysyin, mutta Usko, minä en ehtinyt esittää sitä kysymystä. Kysymys kuuluu, mitä tapahtui sinun ja Leena Hefnerin välillä Kalastajatorpalla? Et kerro! Leena hiljaa. Et kerro! Leena, Jos Niiksen. Niin. No niin. Me nautimme. Vie Leena pois, Mitä tapahtui? Me nautimme maittavan... Se kuuluu Jaakko sinulle! Leena, mene pois. Me nautimme maittavan aterian Viedään pois. siinä Leenan kanssa. Ja mitään muuta ei tapahtunut? No, siellä huoneessa minä voi Jaakoppi en muista, minä olin niin väsynyt, minä taisin nukahtaa saman tien. Mitä tapahtui? No täytyy olla nyt sitten ihan rehellinen. Minä hieman viiniä nautittuani sorruin tumputtamaan possu, tupakoimaan kessua. Yes, sitähän sä kysyit. No mutta Usko, se varmasti annetaan sinulle anteeksi. Niin, no varmasti. Minulla on hyvät suhteet yläkertaan. Oli ainakin minuutti sitten. No niin. Usko, sinua on syytetty tässä 8 viikon aikana siitä, että sinun puheesi
sisältäisivät salaviestejä. Anna mun kaikki kästä. Eli jos sinun puheesi kuultaisiin takaperin, niin siihen sisältyisi jokin rienaava viesti. Aivan. Niin, me aiomme nyt soittaa kuvanauhaa, jossa on sinun Sitten tulee pitkä keskisormi, valmiina! Tulkaapa mukaan ja keskisormi ylös, keskisormi ylös, keskisormi ylös. Tulkaapa mukaan ja keskisormi nostakaa. Tehkää niin kuin me! Tai ja suoristaa. Sitten heiluttaa. Osoita sormella ylöspäin ja sitten alaspäin. Niin Jaakoppi, varmaan itsekin huomasit, että tämä nauhalta nähty sekamelska, sehän oli ihan solkkumuussia, että ei tämän jälkeen kukaan varmasti voi tulla tosissaan vakavissaan väittämään, että minulla olisi jotenkin jutut viistossa. Kiitos Usko Evertti. Testi on päättynyt. Kiitos. Kiitos. Näin, arvon katsojat, molemmat finalistit ovat käyneet valheenpaljastustestissä. Muistakaa äänestää suosikkianne. Nyt mennään katkolle ja katkon jälkeen kokoontuu suuri hahmoneuvosto.